Se on kuulkaa sillä tavalla, että meikäläistäkin tuli yhdessä yössä muusikko. Mä osaan soittaa Eric Claptonin Tearsin Heavenin kitaralla ja mä halusin kokeilla, että saisiko sitä tehtyä tuolla Suno AI:lla sellaisen hyvän biitin, räppibiitin nimenomaan. Mä siis ihan ensiksi omin pienin kätöisin soitin sen tänne kitaralla. Tässä pieni klippi siitä, kun mä nauhoitan se, jotta kuulette miltä se alkuperäinen kuulostaa, koska tästä tuli ihan levoton tästä Sunon tekemästä biisistä. No niin, täällä on meikäläisen soittamat kitarat ensin taustalla. Sitten täällä painetaan Stylesin kohdalle, että Instrumental, Rap ja Remix. Sitten katsotaan, että minkä kuuloinen biitti sieltä tuli aikaiseksi.